Hei, laundry. Loading mag! Kuoli. Tärkeä. Ittekin hipana. Op 4 has located a bomb. Friendly last Ei, operator. yksi on downi meetingi. Mulla loppu kudit. Tulee lisää. Se on downi, anna olla vaan. Taasu. S1 on. Tulee siitä laundry ovelta. Nice, siinä yhdessä. Se on finka, se pystyy nostaa itses. Mitä toi ihan takaa? Mikä takana? Op 4, last operator standing. Taasu. Sulla on defu siinä edessä. Me nähdään käytävä. Ei oo mitään hätää. Me nähdään käytävä. Juu, nähdään pilareilla asti. Siellä on se laundry kämi kans. Ääntä vaan. S on aika osuttu. Tulee pilari? Ei, tulee tässä pingillä. Seisoo. Ampu kamera, en näe. Tulee käytävä. Ovi. Freezeri, tuli freezeri. Lähti Meni käytävä. saitelle, otti keino. Ei ottanut. Tää on tuu. Se on litti. Tosi seinältä. Down to 15 seconds. Puske. Ihan loistava.